Ja tervetuloa Assassin's Creed Originsin pariin. Mä en tiedä nyt kiirehdinkö mä, mutta suunnitelmissa olisi nyt mennä tappaan toi Meduna Moon, joka on siis... tuolla. Mä oon yhden tason sitä pienempi. Ja oon ainoastaan tehnyt nyt sen verran kaikkia tehtäviä sun muita, mitä mä oon kuvannut. Eli mä en oo esimerkiksi viime kerrasta yhtään niinku parantanut tasoa tai mitään muutakaan. Vau, onks toi flamingo? Makeen näkönen. En muista missä pelissä olisi viimeksi ollut. Täällä puhuu joku tyyppi, mua häiriät niinku... Näkisikö se mun paremmin? Ei varmaan. Tosin musta tuntuu, että me ollaan niin lähellä sitä, että... voidaan mennä tälleen. Ahaa. Käydään vapauttaa nää ensin. Senu vois jälleen. Jeesaa, siellä on yksi. Täällä on jossain toinen. Jos mä lennän vaan yli, niin löytääkö se automaattisesti? Joo. Eli YKKNE. Yes. Ups. Käydään vapauttaa nää papit täältä. Ei jäädä kuitenkaan kiinni ihan heti. On kyllä vähän kleptomaani fiilis, kun pöllin kaiken irtaimiston täältä, mutta mä luulen, että me hyödytään tästä jotain. Näin. Let me at least talk to my wife. Bayek? Is that you? Get me out of here. Thanks be to Amun, you came along, Bayek. Papellahan ei monessa kulttuurissa saanut olla vaimoa mun mielestä, niin musta tuntuu, että oli valhe. Sori muuten, et puhu niin kauhean monotonisesti. Mä en tiedä, mistä se tulee, mutta jotenkin mun kommentointi aina tylsän tasasta. Tuli vaan tossa mieleen, kun kuuntelin, olikohan se viime episodia, niin mietin, että tahtoo olla aika samalla nuotilla tulla kaikki. No hei. Tää nyt ei ollut ihan
meidän suunnitelmissa. Tuleeko sieltä mitään apujoukkoja? Ei. Hyvä. Toi on muuten ihan jostain Metal Gearista. Toi hidastus, kun sut huomataan. Nice, kukaan huomannut mitään. Pitäis muuten pelaa, tuli tosta mieleen, niin Metal Gear. Olikohan se nyt vitonen? Phantom Pain. Hyvä, se lähti etsiä mua. Joten mä voin sillä aikaa kolkkaa sen kaverin ja etsiä nää papit kautta munkit, mitä nää nyt on. Oh shit, mä en tajunnut, että siellä on joku jätkä. Toi on muuten hieno, kun tähtäät jotakuta. Niin se näytti silloin, että paljon vahinkoa se tulee tuottaa se sun nuoli. Juu on. Tosta vaan nappaa lootin, niin. Joo, ilman muuta. Ai vitsi, en nyt kyllä viitti sampua, jos se vaan... No joo, viittinpä. Se ei siis tapa tota. Mä vähän arvelin, että tässä käy näin. On muuten siistiä, että toi tuli valasee tän ympäristö. Koska yleensä kun pelintekijät tekee tommosia efektejä, niin ne ei pistä niitä vuorovaikuttaa ympäristön kanssa. Mä puhun paljon pelinteosta tässä, vaikka mulla ei oikeastaan siitä mitään kokemusta. Tai oon mä Cool Basicin joskus vuonnakin vielä nakki tehnyt jotain, mutta se nyt ei oo mikään oikee. NS oikee koodikieli. Niinku vaikka mikä joku CC+. En mä enää edes muista mitä kaikki niitä oli. Sup. No niin, nyt on kaikki munkit luostarissa. Siitä saatiin level upi, nyt ollaan Meduna Moonin kaa saman tasoisia. Eikö se ole muuten just tää tyyppi, mitä me hakataan tässä? Katotaas. Okei, tota mä en tiennytkään, että tässä pystyy vaihtamaan noita melee-aseita. Toisaalta onhan se ollut noissa aikaisemmissakin peleissä. Toi on sama, mut jousipyssyllä. Kertokaahan joku fiksummat siellä kommenteissa, että niinku, kannattaako näitä XP-hommia ostaa? Et tuleeko niistä hirveästi hyötyä, etenkin jos grindataan, niin... Siltä kannalta. Jos me joudutaan odottaa hirveästi, niin tää voisi olla hyvä. En oikein tiedä, mitä me tehtäis. Otetaan toi XP-homma. Ihan vaan, koska sit me varmaan levutetaankin nopeammin. Okei, ja meno jatkuu. Pistäkää mun laskuun, eihän nää massit edes mahdu mun taskuun.
mutta ei sille ole mikään vaikea vastaus, mitä nyt pari sekuntia sain siihen tuntumaan, mutta se vaan niinku torjuu hirveästi. Hups, painoin väärin, piti shiftia F. Koska se breikkaa se aika tehokkaasti. Siinä on Medunamun kuolleena. Taas tulee varmaan se keskustelu kuolleen kanssa homma. Aika siisti, että ei käydä niinku periaatteessa Beijakin mielessä. Please don't say, että me joudutaan tekemään jotain modernissa ajassa. Tähän asti me ollaan oltu tosi tyytyväisiä tähän peliin, koska tää on keskittynyt siihen aihealueeseen, mikä oikeasti kiinnostaa, eli entisaikaa. So close. Hey, one more. Okay. Hey. Well, I can try. This way I'll get two. Sure. Well, mistä vetovat Beijek käyttää tota tekniikkaa jossain vaiheessa? Eiku joo, se käyttää niiden kevyempien jousien kanssa. Siistiä, että tälleen niinku pelimekaniikalliset asiat sidotaan tarinaan ja näin edelleen. Let's go on a real hunt, huh? All right. Come. What are we hunting? Ai mitä me metsästetään? Lapsia. No ei va. Won't you buy it? You're the Magi. When I'm Magi, I'll stand next to the Pharaoh. You'll never be Magi. You're too scared. That's not true. En ois niin varma. Jos sen faija on jo Magi, niin sillä on aika hyvät suhteet jo. The sand is so hot on my feet. Sometimes they light on fire. It makes you faster. I want my feet to light on fire. Fiksu kakara. It is up ahead. Can I come? Your mother's waiting for you. All right. See you at the ceremony, Hamu. Bye, Chanzura. Tässä on muuten tuolla Bayekilla perinteisempi assassiniasu. Valkoista ja punaista. Ups. Ja jostain syystä aina painan tabia, kun pitäis painaa ihan vaan V:tä. Why are you calling Senu? Chanzura told me I should steal his feathers, so that my wedding ceremony gets me to the field of reeds. Anubis weighs your heart against a feather. You cannot tamper with this weighing ceremony. It is sacred. Sori, mä hidastelen ihan vaan sen takia, että pääsen kuulemaan kaiken dialogin loppuun. See? My eyes and hand are in line with the arrow. That is the only way to shoot true. I wish I could put 100 arrows on this bow. No.
jos on sit japanilainen ja vähän toisenlaisessa pelissä, niin ehkä. En satuttanut. Miten niin? Take this to the Oracle before it gets dark. One day, I want to shoot an arrow through the sun. Sä haluat vaan ampua kaiken. You can. Your arrow will have to become Senu. Imagine. All my arrows are Senus. Then I'll be able to hunt anything. Tiedättekö mihin tää viittaa? You said you'd like to see Angry Birdsi. Yeah. Se puhuu linnulla ampumisesta. You stand with me by his side. Can I do that? As my son and the future Magi, yes. Papo? What is a Magi, really? The first Magi was a protector of the Pharaoh. But now, it means you must protect all the people of Egypt. Hyvä muuta, että tässä kerrotaan nyt, mikä on Magi. Not just protect them, but work for their well-being. Oh, Papo! I'm so excited to be Magi one day! You know all the secrets of Siwa. What if I never grow up to be a Magi? Of course you will. You are my son. But I get scared. I try to be brave. But sometimes it's hard. Hold on. Let's go this way. When I was about your age, sometimes I got scared too. Your grandfather was a well-known Magi. And he wanted me to be one of the family when I succeeded him. Yeah? One day, he took me up this way. At the top, he said something to me. A single word. It changed me. One word? I got over my fear. I knew I could do anything I needed to. What did he say? Bitch. I will tell you once we are there. Tää on tätä edistyneempää huumoria. Koitin muuten äsken kutsua sitä meidän kameli ei pysty. Jännä kun toi ottaa tuota fall damagea, eli niinku putoamisesta johtuvaa vahinkoa, niin sieltä tulee verta. Niinku murtumat ja muut ei ihan toimi tolla periaatteella. Mistä vetoo, että se skidi vaan teleporttaa tänne? Tai sit se juoksee ihan vastakkaiseen suuntaan. Ja yhtäkkiä se on taas meidän vieressä. What word did your father say? Jump. Tässä niinku esitellään Leap of Faith. Don't think so long. Jump. Yes, Papa. Trust me, you can. I do. I will. Se vois vaan työntää sen tosta niinku. Come back. You're not ready. I can do it, Papa. I can. Shut up, you filthy. Bajek on vähän pettynyt. Just like my own dad. Ego. Shut up. Run home to your mother. Chenzera will be fine. I will take care of it. Magi Bayek! Go. Now. I'm scared. I don't want to go home alone. Emu, just do what I say. Please. Go! Just julkaistiin tutkimus, että oikeastaan lapsille huutaminen ei ole hyvästä. Yllätys, yllätys. Who summons me? Sheath your weapon and follow me. No lola, ei se olisi mun lapsi. Mitä jos mä vaan jätän sen tonne?
Ai vitsi. Sori. Mä en muistanut, että Egyptissä on jättimäisiä dataseiniä. Kaikki hauska kielletään. Wait, onks tää lootti? Ei. Who are you to give commands to me? You piece of shit. We don't have time to piss away. Tota, joo. Voitais testaa kohta. Musta tuntuu, että meidän on tarkoitus kuolla tästä tai niinku ainakin ottaa paljon vahinkoa tai jotain. Mut niin, voitais koittaa meidän tota uutta skilliä, mikä unlockattiin viime jaksossa. Joo, arvasi. Aika monessa kriidissä on semmosia tehtäviä, missä sun pitää ottaa turpaa. Black Flagis taisi olla. Unitis taisi olla. Syndicateis ainakin jo. Ja nyt tässä. Make a sound and you're dead. What took you so long? Didn't want to be seen, sir. Kept to the shadow. Mä painan S:ää, mut mä menen eteenpäin. Joo, en mä voi kun vaan seuraa. Hohoi. We are pleased you have joined us, Medjai. It is of great importance that we gain access to the vault. The temple priests stubbornly refuse to assist us. You are perhaps reluctant out of loyalty to the Oracle. We have someone to help convince you. Tulee muistaa Spartakuksesta. Jos joku on kattonut, niin se on semmonen Rooman aikainen ohjelma, johon on käytetty vähän liikaakin CGI:tä. Ja paljasta pintaa. Ja siinä on orjat tosi suuressa osassa. Sanotaan siksi, että ensi Assassin's Creed liittyy mun mielestä Spartakukseen, siihen hahmoon. Come along. See that no one comes in. Akemu, are you hurt? Go ahead, try it your way. I'll leave my son out of this! Your son has something to explain to you. Would the Ibis show him the orb? We believe we need this to enter the vault. This is a waste of time! The boy is frightened, it's all right. Tää on vähän niinku joku Eyes Wide Shut. Vai mikä se leffa oli, missä oli niinku joku maskikultti? Nää tyypit on meidän päävihollisia. Toi äskenen jäbä me ollaan jo tapettu. Ja joku näistä on kans se Medunamun, mikä me tapettiin äsken. Tosi jotenkin brittiläinen ulosanti tollakin. It's all right, son. No? Papa, I can get it to you. But no! Kremu, don't! They're going to hurt us. Kremu meni bileisiin. Kremu. Aika sneaky jäbä. I don't know. We must go now. I will cut the heart from the boy. No, wait. He will never know the afterlife. No, I will tell you. Stop.
The snake takes that as your answer. Oh, shit. No! No! Help! Help! Vau, tää on aika synkkä. Joo, täytyy kyllä hattuun nostaa ton homman käsikirjoittajalle. En ihan oottanut, että tää menee niinku näin pimeeksi. Se periaatteessa tappoo oman lapsensa. Ettiiköhän toi Bayek sen takia noit Edenin palasia, että se sais lapsensa taas elävien kirjoihin. May the hidden one greet you. The Lord of the Duat awaits. Tämä jotenkin tuntuu paljon henkilökohtaisemmat kuin aikaisemmat Creedit. Well done, my friend. Our hero returns. You brought joy to Siva. I should get to Alexandria. I need to see Aya. Don't mean too much of a... By the way, jos me edetään liikaa tässä päätehtävässä, niin voidaanko me menettää jotain tehtäviä? Koska mä haluan vetää mahdollisimman monen. Jos tiedätte, niin kommentoikaa ihmeessä. Vau, wow. Meillä on periaatteessa siis toi Apple of Eden. Me ei vaan periaatteessa tiedetä sitä vielä. Levelattiin jälleen. Mä ajattelin, että me ei nyt käytetä tätä yhtä mihinkään. Vaan odotetaan, että meillä on kaksi. Ostetaan sitten jotain tärkeämpää. Tsekataan taas, että jos täällä on jotain tehtäviä, mitä kantsis tehdä ennen kuin me lähdetään Sivasta. Pitäisiköhän meidän mennä kiipeileen tonne? Näyttää, että siellä on jotain tärkeää. Tai siis tää alue on vielä ihan pimennossa, että jos täällä olisi jotain jännää. Mä en tiedä, mitä toi ihme pöytä tässä tekee. Testataan. Okei, ne on tämmösiä pikkutehtäviä. Teramun. Not like him to give up. The freshwater spring in the Amanai cave. I know that cave. Better look into it. Eli mennään pelastamaan Teramun. Ja katellaan, että mitä tehdään ja tehdäänkö mitään. Noi säikähti, kun mä vihelsin. Se mun kameli nyt ei meinaa tulla. Eli meidän seuraava kohde olisi Alexandria.
mietin, että pitäisikö meidän mennä vielä sinne tässä jaksossa vai ensi jaksossa, mutta mä haluan vetää tämän alueen niin kuin tärkeimmät jutut läpi. Siellä on jäävät. Jälleen tein ton homman Senunkaan. Onko se muuten N-llä vai M-llä? Senu vai Semu? Mä jotenkin aina unohdan. Silleen kans lievästi häiritsevää, että niinku tää sneak-moodi ei mene itsestään päälle. Vaan sun pitää muistaa painaa sitä C-tä. Me tehdään tää tehtävä vähän ylilevelattuna. Tää on level 2 ja me ollaan jotain 5 vai 6. Quickly, go! Where is Terramun? Dear Moon. He has died from his wounds. Jaa, tää opettaa meitä kantaa ruumiita. So want to bury him properly. Hey, hold on! Se tippu kerrasta. I swear to God. Se fucking kameli ei tuu koskaan ekalla. Noni. Sehän meni helposti siihen. Jotenkin koominen toi heittoanimaatio. Okei, mennään tähän suuntaan. Vähän nopeampaa, jos päästäis menee, niin olisi kiva, mutta en tiedä, onko se mahdollista. Toivottavasti muuten se uusi Creed, eli Odysseus. Toivon mukaan se ei tule ihan hirveän aikaisin. Koska ensinnäkin mä haluan ne pelintekijät käyttää oikeasti aikaa siihen. Eikä siitä tuu vaan tällainen niinku joka vuosi uusi Creed-homma. Vaikka vähän pelkää, että niin siinä kyllä käy. Ja toiseksi haluaisin sitten ehkä senkin pelailla. Ja jos se tulee tän Originsin päälle, niin sit se on vähän ikävä. Tosin voi olla, että niinku se on kans niin kallis, ettei mulla siihen hetkeen varaa. Tosi kiva, kun tullaan tän tyypin farmille, joka on jo tuhottu. Ja kerrotaan, että sen mies on kuollut. Ai, toi oli mies. Sori. No voihan nekin olla pari. Pride-viikkoja tällä. Vai kuukausi, en mä tiedä. But the soldiers burnt the house to the ground to teach everyone a lesson. I'm sorry. Put the body down there. They will journey to the Duat together. So many deaths in the Wahat.
we cannot give them a proper burial. It is not your rebelliousness that got you killed, Senni. It is Ptolemy's sick regime. He is a bad pharaoh. Just. Aa, siinä on tommonen pieni. Se on lapsi. Tai sit se on kääpiö. Joo. Mietin, että lopetanko tähän, mut käydään vielä. Tiedät, meillä on yksi tehtävä tossa, mut käydään tsekkaan toi paikka tuolta. Tän kohan mä taidan suosioon nopeuttaa, koska se on melkein kilometrin päässä. Taas vielä uudestaan. No niin, ja viimeisiin viedään. Siinä oli kyllä aika kiipeäminen. Luulin eka, että se on tossa. Jeesus Kristus. Sain oikeesti minisydänkohtauksen tossa. Luulin, että se on toi matalampi kohta, mut ei se ollut. Nice. Okei. Tää on varmaan ihan nätinäköinen paikka lopettaa. Kiitos, että taas katsoitte. Toivottavasti olette myös jatkossa mukana. Se olisi mun puolesta. Morjens.